Moi! Valmistamme nyt Butik Makujen Taijasta saatavalla paristokäyttöisellä blenderillä maistuvan mansikkapirtelön. Otetaan ensin vähän sulanutta mansikkajäätelöä sinne kupin pohjalle ja sen jälkeen maitoa ja muutama mansikan palanen valmiiksi leikattuna. Sen jälkeen paristokäyttöisellä blenderillä voi tehdä vaikka mökillä, veneessä, piknikillä maistuvaa pirtelöä. Pirtelö on nyt valmis. Voidaan jakaa ystävien kesken ja laittaa vielä vähän lisää mansikkaa joukkoon maun takia.